Unelmieni koti on mahdollisimman pieni. Omakotitalo. Tilaava ja hyvin toimiva, valoisa. Aikaa kestävä, muunneltava. No se on se pieni ja simppeli ja sanotaan näin, että se on hirsi- tai kivitalo. Se on puutalo Vallilassa tai Käpylässä. Materiaali voi olla kiveä tai vaikka hirttä. Puusta tai kivestä riippuu paikasta. Puutalo. Varmaan kivi on kestävin, mutta ehkä ekologisin voisi olla puu. Kivi. Kivi. Kyllä se on tuommoinen kivi. Mulle tulee mieleen graniitti. Lienee joku kivipohjainen. Se pitää muotonsa ja kestää kaikkia säätä ja aikaa. Kivitalosta tulee mieleen laatikkomaisuus, kestävyys. Semmoinen näyttävyys ja jykevyys ja Että ei ainakaan pitäisi olla niin äkkiä homeongelmia kuin äkkiseltä kuviteltuna kuin noissa puutaloissa. Pysyvyys, kestävyys, jämäkkyys. No, jotain arvokasta. Pitkäikäisyys. Ehkä tämmöiset monumentit. Hyvä materiaali kestää aikaa. Pystytään pinnoittamaan uudestaan, muokkaamaan. Kallis, mutta hyvä. Hankala rakentaa. ehkä betoni. Onko se kiveä? Varmaankin. No kivilaatat. Ensimmäisenä betoni ja Kivipohjaisia erilaisia harkkoja, tiiliä. Miksei luonnonkiviäkin. Mitä tahansa tässä näkyy, betonit ja tiilet ja tämän tyyppistä ne liittyy siihen. Älä kysy multa, en tiedä. No, betoniharkko, Siporex taitaa olla. Lamminharkko tulee mieleen, eristeharkko. No, mulla tuli se graniitti mieleen heti ensimmäisenä, marmori. Kestävyys, ei tarvi uusia, ei tarvi huolehtia niin paljon. Niin kuin äänieristys on hyvä. No edelleen varmaan se kestävyys. Ajatonta. Hengittävyys. Kyllähän siitä voi tehdä melkein mitä vaan. kyllä se käy niin hirveän moneen. Taloja, huonekaluja. Takkoja ja jonkunnäköisiä ruoanlaittovempeleitä, grillejä ja muita. No varmaan mitä vaan, mutta kun en mä ole mikään rakentamisen ekspertti, niin en mä osaa sanoa. Nämä tiet, sillat. Aitoja ja patsaita ja kaikenlaista. Ei kai rajoja ole olemassa.